Hirvi! Hampaaton läski on maistamassa täällä Aria-mausteet. Copporn voi. Ja ainekset dextroosi, maissi, maltodextriini, maissi, äröimit, voi ja kyrkymäuute ja suoli 5,2%. No, avaathanpa tämä tuota. On kyllä, en mä kyllä tuossa voita oikein tuoksussa huomaa, mutta no, kokeillaanpa, onko niin maussa. Mikähän tätä puskee eniten? Varmaan toi kurkumauute. Eikä aavistu siinä, että voita maistuu, mutta tuo kurkuma kyllä hirmu herkullista ole. Ei tälle kyllä. No, kaikenlaista tulee käytettyä, ripoteltua ruoan päälle, mutta niin tuota, ei tälle kyllä arvosanaksi voi antaa kuin 1,5/5. Ei ollut ihan kyllä minun suun myötäistä tuo. Mutta jotta ruoka ei olisi liian hirveellistä, otetaan pieni sosasola. Oi. Tekimäs se höpö. Noin. Hyvät päivät kaikille. Se on morjens.